huomenta. Mun pitäisi nousta, mutta mä en jaksa. Kello on jo 9:10 ja mun pitäisi lähteä ajaa Turkuun tuossa vähän jälkeen 10. Mä oon siis mun äidillä ja sen miesystävällä Porissa nyt, kun on tää tilanne on mikä on. Mutta tänään mun pitäisi lähteä käymään Turussa mun kotona. Ja joo. Kohta mä nousen. Mä oon myös oppinut, että semmosen, että kun ei mieti liikaa, sano vaan itselleen, että mä nousen tästä 3-2-1 nyt ja nousee, niin se auttaa. Joten nyt mä tehdään se. Mä nousen 3-2-1 nyt. Mä nukun siis mun pikkuveljen huoneessa, koska se on tyttöystävällä, joten tää on kaikki sen kamoja. Mut nyt mä oon ylhäällä. Huominta, Kerttu. Huominta. No terve. Kerttu on aina ihan innoissaan, kun se joutuu nukkuu tuolla. Mikä toi on? Tuommoinen eteistila. Siellä on siellä vettä ja sänky. Ja se nukkuu siellä aina niinku aina öisin, niin sit kun tänne alas tulee ja tulee aamulla moikkaa sitä, niin se on ihan innoissaan. Vai mitä? Se ottaa. Tuva, se ottaa. Mä en tiedä mikä Kertulla on, mutta sillä on joku niinku juttu nyt, että se ei ole lähiaikoin kauheasti halunnut kävellä munkaan näin lenkeillä. Että se haluaisi vaan aina palata takaisin kotiin. Ja se on valitettavasti rankkaa, kun sä oot silleen, että no niin meillä olisi vähän kiire ja nyt pitää mennä. Tai sitten sä oot itse pukeutunut tosi lämpimästi ja oikein varustat, että nyt mennään pitkä lenkki. Ja sitten toinen ei halua kävellä johonkin tien päähän. Kakkaa ja pissaa siihen ja lähtee takaisin. Ehkä se tästä vähän houkuttelee aina, niin kyllä sitä aina jonkunnäköinen lenkki saadaan aikaiseksi. Mä oon nyt Raumalla ja kaikki, jotka tuntee mut, niin tietää, että mulla on ongelma. Ja se ongelma on se, että mun täytyy oikeesti päästä pissalle tyyliin vähintään tunnin välein. Mä niinku ramppaan tosi paljon vessassa päivän aikana, vaikka mä en edes jois. Mä oon vaan opettanut mun rakon siihen. On sitä vähän jotain tutkittua ja miettinyt, mikä se voisi olla, mutta se on vaan, että mä oon totuttanut mun rakon siihen. Ja mä oon yrittänyt opettaa itteeni pois siitä niinku pidättämällä tosi pitkiä aikaa, mutta en mä pysty. Mä herään yölläkin vessaan, että ei siis niinku... Mä en vaan pysty, mut joo. Ja sen takia, että kun mä ajan Turkuunkin Porista, ja se matka on se 2 tuntia, niin tässä puolessa välissä Raumalla, niin mun on pakko käydä vessassa. Musta tuntuu, että tää toppatakki on vähän liikaa tuolla ulkona. Sitten let's go. Ja yksi asia, mistä mä haluaisin puhua on... Mulla on mielessä, mutta ehkä mä puhun siitä myöhemmin. Ei siis mitään ihmeellistä, ihan kun mulla olisi mitään niinku kauhean suuria mielipiteitä yhtään mihinkään. Tai mä olisin jotenkin tosi suuri vaikuttaa johonkin, koska mä en ole. Ja koska mä oon niin semmonen diplomaattinen, tai siis riidoissa ja muuta, että mä en niinku... Mä oon ollut kaikin kaveri, mä en tykkää riidoista. Mulla on omat mielipiteet, ei sitä. Ja mä uskallan kyllä sanoa ne, että ei kyse ole siitä, että mä niinku jotenkin mielistelisin tai en uskaltaisi olla eri mieltä jonkun kanssa. Ei. Mut joskus jos mä oon eri mieltä, niin jos mä tiedän, että siitä tulisi joku kina esimerkiksi, niin mä sitten mieluummin vaan ohiljaa. Tai mä en niinku sano sitä mun mielipidettä. Miten, miksi mä aloin selittää tosta? Mä tulin hetkistä kotiin. Vaihdoin paidan ja otin meikit pois, kun mä en kestänyt enää sellaista tuskasta olla jotenkin meikkiäkaan. Nyt mä heitän kauppatavarat jääkaappiin. Ja sit mä lähden kaverille, me mennään kävelemään, kun täällä on näin hieno ilma, että tarkenee huppari päälläkin. Mä katsoin, että mulla oli mun rairuahat. Ne oli ihan nuppahtaneita. Ehkä nekin pitäisi heittää tässä joku päivä pois. Mulla on tossa
seinällä on ollut 3 julistetta. Ja niin kuin näkyy, niin siellä on vain nämä sinitalot jäljellä 2. Yhden mä oon tarkoituksella jättänyt tämän tyyny alle niin kuin, tavallaan, että se rullautuisi toisinpäin, että se koe tipahtaisi. Mut hän on selvästi myös tipahtanut. Et mä olen sillä kannalla, että mun pitäisi ehkä ostaa niinku kehykset noihin ja tehdä niistä taulut, koska ne ei pysy tuo seinillä. Nyt mä lähden sinne kaverille. Koska mitäs mä täälläkään sisällä kyhnötän, kun tää on niin kiva ilmato ulkona. Mä oon just menossa takas autolle. Oli kyllä tosi kiva käydä kävelees ton kaverin kanssa. Mut yksi mistä mä halusin puhua, yksi asia. Ihan silleen lyhyesti. Mä en nyt jaksa mitään kauheat storya. Mut mua ärsyttää, kun musta tuntuu, että yhteiskunta on mennyt semmoseksi, että koko ajan pitää niinku kehittää ittees ja luetaan kaiken näköisiä kirjoja ja kuunnella äänikirjoja semmoset niinku itsensä kehittämisestä, itsensä parantamisesta ja koko ajan pitää suorittaa. Ja mua ahdistaa se, että nyt tästä kotona olemisesta, tästä tilanteesta, mikä nyt on päällä, niin jotenkin musta tuntuu, että sitäkin pitää niinku suorittaa, että kuka tyhjentää vaatekaappia ja kuka opettelee uuden kielen ja mitä kaikkea, niin siis se on hyvä juttu ja on parempi tehdä jotain, kuin vaan jäädä sinne sängyn pohjalle makaamaan. Mut semmoinen mulla tulee hirveät paineet siitä, että kaikki ympärillä suorittaa. Tai sillä musta tuntuu, että kuka, kaikki opettelee jotain uutta ja tekee jotain uutta, niin mua ahdistaa se, että jotenkin niin voi olla sitten, että se kumpuaa jostain mun omasta aikaansaamattomuudesta ja laiskuudesta ja mä koen, että kaikki muut on parempia. Mut silti mun tulee semmoinen olo, että voisko vaan niin kuin, nyt kun ollaan kotona, niin voisko vaan hengata perheen kanssa ja tuijottaa sitä Netflixiä ilman, että pitää koko ajan opetella jotain uutta ja kehittää jotain uutta. Mut en tiedä. Yksi projekti olisi käydä tää ihana vaatekaappi läpi. Joo, mun suurin osa vaatteista on kirppareilta tai kavereilta saatuja. Mut niitä on enemmän kuin tarpeeksi, niin mä haluaisin antaa ne osan kavereille. Tää vyö ei mahu näihin housuihin, mä en kestä. Oi. Pylly. Vitsi, mä en välttä odottaa, että pääsee käyttämään näitäkin housuja. Ei näin nyt kotioloissa jaksa käyttää. Mä tykkään, kun se ei nyt näy tässä, mutta tässä on tämmöstä valkosta. Mä oon nyt vähän lähiaikoina alkanut katsoa niinku ihan normitelkkaria. Et ennen mä vaan katon kaikki sarjoja kaikkiin. Nyt mä oon vähän kyllästynyt. Tai on sit jo aikaa, kun mä oon kyllästynyt. Mut ehkä mä nyt pistän joku muut vaatteet ja näin. Mä nyt hetken tässä vielä selaa kännykkää ja katon telkkaria, mut mä sanon teille tässä kohtaa moikka ja kiitos, kun katsoit videoa ja nähdään ensi videossa.